No niin, Salom, tämä KR38 raamattulevy, mikä nyt kohta lähtee, niin se on tässä. Ja mä oon tehnyt sitä erityisen DVD-soittimille sopivan version. Se on siis MP3-CD, joka toimii kaikessa ja lukee päällä MP3-CD kaikissa soittimissa tai DVD-soittimissa ja tietokoneessa, jossa on levyasema. Ja suunnilleen kaikki Windows-versiot osaa soittaa tuota MP3, ja se ei toimikaan tällä VLC Media Playerille, mistä oli semmoinen tieto, ei ainakaan enää toimi sillä, mutta toimii kuitenkin Windowsissakin. Mutta erityisesti niille, joilla on joku tämmöinen soitin, että he voivat hyödyntää sitä esimerkiksi kodin DVD-soitin. Ja mä laitan sen tuon asemaan, ja tuossa on DVD-soittimen näyttö. Se kohta avautuu sinne tuossa. Ja niin nämä nimet on muutettu tuommoiksi lyhyiksi, että niitä olisi helpompi ymmärtää toivottavasti. Eli tässä mulla on kauko-ohjaa ja sitten selataan vähän näitä. Ja jos mä otan tuon ekan soimaan, niin se on Matteus 01 ja 04 asti luvut. Täältä pitääkö painaa vielä OK:ta tai se, jaa, se oli vähän väärään paikkaan. Nyt kohta lähtee soimaan, tai se jo lähti ja sammu. Juumi Matteuksen mukaan, ensimmäinen luku. Jeesuksen Kristuksen, Daavidin pojan, Abrahamin pojan syntykirja. Abrahamille syntyi Joka se toimii hyvin, se on vaan, että täytyy tarjota tuohon DVD-soittimeen tällä, niin sitten se pelaa, se on tässä vähän eri paikassa. Niin tuosta sitten Matteus 5-7, eli mä oon käyttänyt tälle lyhyviä lyhennyksiä, eli Matteus on MT, ja 01 tarkoittaa vaan, että se on ensimmäinen kirja Uudessa testamentissa. Esimerkiksi sitten Markus on tossa, Markuksen 01-03 luvut on siinä. Iisakille syntyi Jaakob, Jaakobille Edelleen tästä voi nuolella mennä alaspäin. Evankeliumi Markuksen mukaan. Ensimmäinen luku. Jeesuksen. Eli tuosta nuolesta vähän alaspäin ja kohta mennään tuolla alaspäin tuossa näytössä. Ja etsitään vaikka sitä apostolien teot, niin Luukasta on tuossa ja Johannesta. Niin meni vähän ohikin apostolien teot, niin tuossa on luvut 1-4 asti. Ja silloin pituus siis 17 minuuttia, melkein 18 minuuttia, eli se on sen verran. Jeesuksen Jumalanpojan evankeliumin alku. Niin kuin on kirjoitettuna profeetta Esajan kirjassa, katso, minä lähetän enkelini sinun edelläsi, ja hän on valmis. Apostolien teot. Ensimmäinen luku. Edellisessä kertomuksessa. Sillä on noin kuvatkin, jokin mies aiheeseen liittyvä kuva, mutta se ei ole sinänsä niin mies kauhean mies tärkeä, että jostain syystä se ei nyt näy, se näkyy tuossa ASUT-levyllä. 24. luku. Viiden päivän kuluttua ylimmäinen pappi. Vielä pitää painaa. Paavalin kirje Efesolaisille, ensimmäinen luku. Paavali, Jumalan tahdosta Kristuksen Jeesuksen apostoli, Efesossa oleville pyhille ja uskoville Kristuksessa Jeesuksessa. Armo teille ja rauha. No sitten, me taas kelaa alaspäin, mutta ollaan vaan justiin tähdätä tuohon soittimeen, koska mulla toi soitin ei olekaan TV:n alla, niin siksi se on. Eli ilmestyskirja on sitten, tuossa se on vaan nimellä IL. Eli jotkut on hyvin selkeitä, 1 Pietari, 2 Pietari, 1 Johannes, 2 Johannes, 3 Johannes, mutta nämä piti mahtua tuohon 8 merkkiin nämä nimet, niin siksi
että ne näkyy kaikissa soittimissa, niin siksi se on tollani ja ilmestyskirja lähtee siitä käyntiin. Tosta. Yhdeksästoista lukuun. Sen jälkeen minä kuulin ikään kuin kansan paljouden suuren äänen taivaassa sanovan. Tätä on vielä vähän ylöspäin, siis tuo oli 19. luku, vaan tarkoitus oli tosta. Tosta alkaa ilmestyskirja. Eli IL 0101, taikka 016 asti. Hallelujaa. Pelastus ja kunnia ja voima on Jumalan, meidän Jumalamme. Tässä vähän kelataan alakuhun, toimiiko tuo. Seitsemäs luku. Sen jälkeen minä näin neljä enkeliä seisovan maan neljällä kulmalla ja pitävän kiinni maan neljää tuulta, ettei mikään tuuli pääsisi puhaltamaan maan päälle eikä meren päälle. Eikä yhteenkään. Eli siinä se on, niin nyt mä rupean monistamaan tätä tästä hetkestä nämä ekat tilaukset, mitkä on tullut tähän päivään mennessä noin 15, niin ne lähtee sitten. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Tähän levyn päälle tulee nyt vaan tällä tietoa KR38MP3 CD, siksi että mä säästän vähän mustetta, koska mä ostin mustekaseteet, niin siinä teki pari 30 levyä, niin vei jo puolet sitä mustetta niistä kaseteista. Mä teen sellaisia, vaan näistä ei tule kuvaa eikä mitään siihen levyn kanteen, mutta näin, niin olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Eli siis tätä levyä saa ilmaiseksi, jos olet yhden kappaleen. Jos haluat kaksi levyä, niin postikulut, toivon, että sä korvaat ne. Se on silloin 4 euroa koko maailmaan, minne vaan, tai Suomeen, tai 7 euroa, jos 4 levyä. Eli KR38 Aapeli Saarisola Uusi Testamentti on saatavissa, ja Svenska Nya Testamentet, MP3 Julebook, ja sitten tämä American Standard Version 1997 Update, niin sellainen on saatavissa äänikirjana. Plus sitten mä oon ajatellut, että mä voisin tehdä myöskin tätä, mitä Bible Centerin arkistossa on, ja sä arvostat niitä ja haluat ne, niin sä voit pyytää levyt. Mä lähetän myöskin vähän mun varojen mukaan. Nyt mulla on ostettuna justiin 15 kirjeen postimerkit ja pehmustetut kirjeet, että nyt ainakin tällä hetkellä mun on hyvä lähettää, ja mä kiitän vaan, että Jeesus siunaa tämän niin, että mulla on myöskin töitä itsellä, ja että mä pystyn lähettämään näitä, ja näin, niin olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Eli siis ne lisäideat vielä se, että Bible Centerin koko arkisto voi melkein saada CD-llä tai DVD-llä. Tämä ei nyt kaikkea, sillä on varmaan 40 gigaa tai 100 gigaa netissä, ei nyt ihan kaikkea ei mahdu, mutta siis että raamattua koskevan, raamattuohjelmia, tämän vuoden versiot ja pdf, 30 raamattu pdf, raamatun korjausinformaatio sitten, mitä on tämä 200 sanakorjausta lista, eli Ögon öppnaren lista, ruotsinkielinen tai vastaava suomeksi ynnä muuta, Juuso Herperin sanakirja pdf ja nämä tällaiset, niin niistä voi myöskin saada sitten oman levynsä. Ja sitten vielä on maasta saada semmoinen DVD-levy, jossa mä itse pystyt käsittelemään sitä, että siis se on myöskin vanha testamentti äänitiedosta, mutta sitä ei ole tällä hetkellä valmiina. Että se on sitten myöhemmin vasta joskus, että nämä uudet testamentit on tärkeimpiä. Ja, eli kohta mulla on valmiina myöskin KR lähettää tässä MP3-äänenä, ja sitten mä tulen tekemään tätä ruotsinkielistä levyä lisää, ja siinäkin mä joudun varmaan tarkistamaan näitä MP3-täkejä ja korjailemaan vähän, mutta tämähän on kaikki saatavissa sitten myöskin ladattavissa niin, että jos osaat ladata ja polttaa levyä, niin ole hyvä ja tee vain itse, että näitä saa niin kuin 700 megabitin paketteja ladattua, missä on UT38, Aapeli Saarisola Uusi Testamentti, tai tämä Svenska NT, tai sitten tämä ASV 1997, niin kaikkea saa ladattua netistä itsekin, mutta tämä on semmoinen, että tämä on niille hyvä, joilla joku soitin, jolla voi kuunnella, ja silloin se on myöskin netistä riippumaton, että näin. MP3-CD-soittimet, jos niitä on, tai DVD-soitin, joku kytketty telekkarin tai johonkin näyttöön, missä on kaiuttimet. Ja autossa voi olla MP3-CD,
ja sitten tuota Windowsilla voi kuunnella tai tietokoneella yleensä, kun on levyasema. Niin sieltä löytyy jokin soittuohjelma, vaikka Windows Media Player, joka osaa soittaa sitten. Näin, ole siunattu Jeesuksen nimessä. Ja tilauksia voi siis laittaa osoitteeseen r@biblecenter.se tai mp3raamattu@biblecenter.se. Sen voi sitten löytää tästä jostakin, vaikka tämä viesti altakin sen sähköpostiosoitteet. Se laita mieluummin sähköpostilla kuin Messengerillä se osoite. Äläkä kommentoi sen osoitetta julkisesti nettiin. Että sillä tavalla oli yksi tapaus käynyt mutta mä en ehkä tiennyt muita mahdollisuuksia olevan olemassa. Mutta mieluiten sähköpostilla ja sitten toiseksi laita Messengerillä. Ja voit myöskin kirjoittaa mulle, että sä oot saanut levyjä, että toimiko sun levy. Että mä oon kuitenkin aika varma, että tämä on tehty oikealla tavalla, että mä tiedän mä vielä sillä tavalla, että mun tuo tietokone varmistaa nämä, että se levy on niin kuin onnistunut, se valmistus, eli sanotaan polttamiseksi, kun se tekee sen lasersäteellä tämän levy. Näin. Tästä voi myöskin nähdä päällekin päin tai kuoppia katsomaan, niin täällä on semmoinen 2-3 milliä on tyhjää reunassa, se on pikkuisen eri värisenä peilaan, näkee, että tämä on täynnä jotain, ihan kun tätä levyä katsoo. Eli nämä on printattavia levyjä tosiaan, jos haluat itse, jos haluat valmistaa omaa musiikkia tai jotakin, niin täällä nierle.com paikassa on aika halpoja nämä levyt, eli ne on monta kertaa halvempia kuin katukaupassa tai tämmöisissä tavallisissa marketeissa. Ja sitten siellä on kuitenkin hyviä merkkejä, mä ostan esimerkiksi Philipsia tai Verbatimia tai jotakin tunnettuja merkkejä. Mä oon lopettanut ostamisen, kun mä siis oon valmistanut näitä levyjä, mun on tämä studio, niin musiikkilevyjä ja Ylisöstä ja evankeliointi ja näin edelleen, niin mä oon lopettanut tällaisten nimettömien CD- ja DVD-levyjen käyttämiseen, koska ne ei välttämättä toimi, joskus ne voi toimiakin, mutta ne voi olla huonojakin, että nämä on nyt verbatimia, mitä tulee sitten, että nämä on kunnollisia levyjä. Että ole siunattu Jeesuksen nimessä ja sä oot vapaa kopioimaan itse näitä eteenpäin, mutta ASUT:ta ei saa myydä, mutta sitä voidaan kuitenkin jakaa näin, kun sitä jaetaan kohde 3-8 ja se on ihan täysin vapaa. Siitä on mennyt jo 50 vuotta. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Joo, kiitos Jeesus. Niin, nyt tämä päivä päättyy tähän. Ja tosiaan 30, KR38, Uusi testamentti, MP3-levyä tuli valmiiksi. Mä tein myöskin editoinnin siihen, että nuo tiedostonimet on lyhyviä ja siitä on oma videonsa. Ja nyt nämä on kuivamassa. Täällä ne on varmaan jo kuivanutkin, mutta ne sanoi jäädä yöksi noin ja niitä on täällä, niin kuin näkyy, niin tuossa on vähän levyjä ja tuossa on levyjä kanssa näin. Niin. Näitä postitaan sitten huomisesta lähtien. Kaikki, jotka olette tilanneet KR38, niin huomenna tulee sitten. Kuunneltavaa MP3-CD:tä. Sanotaan, että huomenna lähtee, että postiaika on alle viikon ilmeisesti täältä Ruotsista. Että jos hyvä säkä on, niin muutamassa päivässä tulee, mutta sittenpä nähdään. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Mä kuittaan nämä 8 kirjettä lähteneiksi, eli niissä on 1-4 kappaletta levyjä sen mukaan, kun pyydetty ja sovittu. Olkaa kaikki siunattuja Jeesuksen nimessä.